No ET on ollut aikaisemmin tommonen syöpähajukoira, eli haistellut syöpiä. Ja sitten kun tämä korona tuli ajankohtaiseksi, niin sitten me ruvettiin koronaa haistelemaan. No, ihminen tulee tähän ensimmäiseen tilaan ja sitten se ottaa ihopyyhintänäytteen itsestään sideharsotaitoksilla ja sitten se laittaa sen suoraan semmoiseen hajupurkkiin valmiiksi. Ja sitten mä annan sen koiran nenän eteen hajuradalle laitan, jossa on sitten muita kontrollinäytteitä ja sitten kysytään koiralta, että mitä mieltä se on siitä näytteestä. Hyvä hajukoira tarvitsee hyvän nenän. Rodulla ei sinänsä ole väliä, kunhan se on innostunut haistelemaan. Mitä rakettitiedettä kuitenkaan on sillä lailla. Koiralle se on ihan piece of cake. Käyttää nenänsä joka paikassa muutenkin.